Pitäis ruveta tätä kotaria huoltamaan, kun viime viikon loppuna kävin motocrossin-leirillä Torniossa Kaakamossa. Jatketaan tätä ketjusavotta, eli taka-akseli pois. Noin, vasta on vaihtanut pyörälaakerit tänne. Tää rasvata sitten kun laittaa paikalleen. Ei tähän hättään tarvi vielä. Vaihetta eikä nuo ketjut ja rattaat. Noin, nyt se on haitalta pois siitä ja sitten tuolla on liitos kohta ketjussa. Tuolla noin. Tuossa. Noin vain. Tämä on O-rengasketju. O-rengasketju. Niin ei mene niin paljon paskaa tonne ketjun väliin, mutta no joo, ei kai siinä vanha ketju. Tämähän voi varaketjuna käyttää vielä hyvinkin. Eihän tässä. Ei tämä vielä kovin venynyt oo. No joo. Siihen pitäisi uusi hamppi laittaa. Tässä on muuten tämä uusi ratas etuuseen tosiaan. Tuossa on takahamppi. Sitten on ilmanputsaria. Tiivistesarja yläkertaan. Mäntä. Ketjut. Hammasratas eteen. Tässä ei tainnut tulla sitten sokkaa matkassa. Mutta näillä mennään. Mäntä on sitten varallettu. Jaa, no jatketaanpa tässä. Laitamme nuo mutterit paikalleen tonne. Jos laitet. Noin. Noin. Sitähän perkele kohta pääsee taas ajamaan. Odalpii kätteen jo. Odi.
Pitäisikö se sitten pyyhkästä tuonne pikkusen rasvaa. Rasvoli. Sen rasvaa tuonne. Ei hirtä kiinni. Nuun vain. Siinä ois. Renkulit jo. Niin on. Joo. On tiukka sovite. Joo. Sitten tuosta vain. Sitten vain tuosta noin. Joo, tuosta vaan noin, tuosta noin.
Noin. Joo. Täytyis ruveta vaihtamaan tuo etugummi tähän rossipyörään. En minä muistanut pessää tätä vehettä. Niin Pittari pikkusen jollain oli ottaa tuota eturengasta. Joo. Se täytyisi nyt ottaa 10-millinen hylsä ja 17 ja ruveta akseli irrottaa. 10-millinen räikkä ja 17 ja räikkä. Vittu, että on joku laittanut tiukka. Eikä tarvis edes laittanut tiukka. 17 hylsä menee tuohon, mutta ei lista. Noin ikkäästi tuosta. Katohan, siellä oli hyvät rasvat. Laittanut paikalleen tämä eturenka, niin se on hyvä laittaa tonne keskiön sisään. Rasvaan niin pysyy paikat hyvään. Otetaan nipeeksi tuosta ja otetaan valmiiksi venttiilisielu avaan. Ja tuosta noin vaan. Ja noin hyvin tuleeko voidelurasvat siellä välissä. Pyörii keviästi vehkeet. Niin. Tuosta vaan. Otetaan sitten pehemuketta tähän vanteen alle. Misukka. Osa se tietenkin kiva, kun olisi puhasta vanne, niin eipä ollu. No niin, hakki lisää rautoja, niin ehkä rupiaa onnistumaan tämä homma. Ehkä. Testataanpa nytten sainko mä rikottua tuo sisuuskumen nytten. Noilla terävillä rengasavaimilla yritin tätä kumia irrottaa. Sepä meni paskaksi tuo kuma. Joo, tuolta Nesteeltä tuli haettua pakkaustarvikkeen. Joopa se joo.
Hei, näin naurettavia. Ohueltiin. Levitämme tuohon. Putsataanpa tuokin tuosta. Enimmät hiekat pois. Tässä olisi tässä pinnan avain, niin saapi kiristettyä. Saapi kiristettyä noin. Terravorse MX. Soft medium ja mitaaksel rengas. On verke. Eli se tulee niinku näin päin tuohon. Niin. Kokeilla sille, että me laitamme tuo sisukume tuonne sisälle jo nyt tässä vaiheessa. Saan nähdä perkele, pyssykö ilmainen. Saa nähdä. Niin ja venttiilireikä on tuolla. Tuolla main. Tuolla main. Fantasi. Ei ollut nopeat jaffat, vaan Fanta. Oh. Laitan mä tosta venttiilisielun takaisin paikalleen. Ei muuta kuin vetoja. Tässä taas rasvata tuo linkku tuolta, kun
Silloin kun ostin tämän pyörän, niin ne oli aivan pellettiä ne neulalaakerit siellä. Niin olisi hyvä huoltaa niitä jatkuvasti, kun ei vanha omistaja ollut kyllä tehnyt mitään tälle pyörälle. Aivan oli jokainen laakeri pillun päreen. Joo. On se jo kiinni. Joopa se joo. Joo. Sitten kokeilla pinnat. Tuo on löysälle. Tuokin oli vähän löysälle. Joo. Rasvataan sitten vielä ketju. Tsekataan nesteet. On nestettä. Ja vihreätkin oli vielä. Ei oo halennut vielä mitään. Nyt kun tuo sanoo, niin kyllä se varmaan sitten heti välittömästi. Joo. Kyllä. Niin joka mä häänsin tuo männät sisään tuonne. Hyvä ne on käyttää sisänsä ja
pumpata takaisin pihalle. Saapahan männät liikkua sitten. Niin ei jumita. Takana on aina kun on takarattaan käyttänyt irti, niin jollakin nipeksellä puristanut männä sisään ja sitten polkenut jarrua, että se saapi liikettä männät koko matkalta muutenkin. Nyt ei oo sen kuin takarataas kohta uusia. Vaikka siinä on vähän pintaa vielä, mutta se on vähän pyöriä, niin ei ole niin hyvin pitoa. Tähän eturattaan tuli kyllä hyvin tuota karkeutta, kun entinen oli jo näinkin siliä ja palasia puuttuu noista. Ei sillä oikein jarrua käytetty hiekassa. Oli vähän. No niin. Oli vähän pito-ongelmaa eturenkaalla. Se olisi kotari huollettu ja katsottu paikkoja, että onhan ehjänä ja muutenkin, että onhan pultit kiinni ja on rasvattu paikkoja. Ja tähän oli aivan silloin, kun mä ostin tän, niin eihän tätä ollut kukaan huoltanut. Ja täällä oli kaikki laakerit aivan muussina ja jumissa. Ja. Nyt mä oon käyttänyt iskarit huollossa tästä. Niistä tuli tosi hyvät, uskaltaa nyt hyppiäkin, kun ei peräte tälleen, että se pomppaa heti hypyllä, niin pomppaa takaisin. Eli sä meet niinku naamaeellä sinne alastuloon, että ja muutenkin on kiva ajaa vähän jäykemmällä alustalla. Totta se tietä käsille, mutta eihän sitä juuri tarvitse käsiä, kun kytkintä mä en käytä raalla juuri ollenkaan, mutta pikkusen voi herkutella, jos ei jaksa vääntää kakkosella tai kolmosella jossakin pehmeässä hiekassa. Ja niin, ja sitten tuli sääjettyä motocrossileirillä nämä kytki- ja etujarrukahva laitteet niin keskemmälle, että mun sormet tulee osoittaa vähän sisemmäs ja kyynärpäät pysyy ylempänä. Niin. Ei tuo ajettua niin paljon käsillä sitten. Tai eihän mulla riitä kunto. Kestokunto ei riitä ollenkaan vielä. Tässä ruveta käymään lenkillä ja muutenkin kuntoa pitää yllä. Jaksaapi värkätä kaikkea ja tehdä ja harrastaa. Mutta seuraavassa videossa varmaan ajan rossipyörällä jossakin Raahessa tai Torniossa tai Oulutsoneessa. Tai saattaa sitä kyllä Kajaaniinkin lähteä. 3J:n Kajaaniin lähteä ajamaan. Testaamaan, että minkälainen rata siellä. Olisi mahtava lähteä käymään siellä Siilinjärven Rossiraalla. Se on kuulemma kans kiva rata. Ei aina vaan yhdellä ja samalla raalla kävisi ajamassa, niin oppisi kovat ja pehmeät raat. Kyllä. Palataan sitten
ensi videossa. Siinä varmaan taas tulee kestää jonkun aikaa, että tulee uusi video. Mäkin on niin menossa koko ajan. No pitäisi olla se kamera koko ajan käjeessä, että sais niitä videoita. Ja on siinä kaiken näköistä. Tekee sitä mitä kerkiää ja haluaa tehdä. Että tämä on, motocrossi on kyllä tosi fyysinen laji. Ja tarvii tosi paljon kuntoa. Mutta joo. Laitamme vehkeet parkkiin ja lähdetään unten maille.